Tämä on hyvä lukea myöskin tästä näistä keskusteluihin, niin tämmöinen on vahva tolppa, josta voi pitää kiinni täällä psalmissa 20 ja jakeet 8 ja 9. Toiset turvaavat vaunuihin, toiset hevosiin, mutta me tunnustamme Herran Jumalamme nimeä. He vaipuvat maahan ja kaatuvat, mutta me nousemme ja pysymme pystyssä. No niin, tämä aihe, josta edellisen tunnin pidin, on täällä Filippiläiskirjeen 3. luvusta sen 9. jakeen alussa oleva ajatus. Minun havaittaisiin olevan hänessä ja omistavan, ei oma vanhurskautta, sitä joka laista tulee, vaan sen, joka tulee Kristuksen uskon kautta. Ja siinä käsiteltiin näitä asioita, jotka liittyvät tähän. Ja viimeksi olimme sellaisessa asiassa kuin apostoli Paavalin ehdottomuus, jossa kävi hyvin selkeästi esille, että vaikka hän joutui kokemaan Jumalan valtakunnan työn yhteydessä sellaisiakin tilanteita, että hänet ystävätkin hylkäsi, että hän jäi yksin. Mutta sitten hän sanoi tämän ajatuksen, mutta Herra auttoi minua ja vahvisti minua. Mutta sitten tässä Jumalan valtakunnan työssä on myöskin tilanteita, jossa voidaan sanoa näin, että on menestystä työssä. Siihenhän me pyrimme, että olisi työssä menestys. Ja iloitsemme siitä, kun on menestys. Mutta menestyksellä on myöskin omat vaaransa. Ja ne vaaratekijät ovat se, että ihminen tässä menestyksessä tuleekin ei pyhity, vaan pöhettyy. Ja se pöhettymisen vaara on niin raskas, että se on moneen vienyt harhaan yksilönä ja jopa seurakuntien elämä. Ja nyt Paavali, kun hän lausuu tällaisen ajatuksen, että olen oppinut oloihini tyytymään, niin tätä hänen olemistaan sitten koeteltiin Jumalan sallimuksessa hänen elämässään monella tavalla. Hän sanoikin sitten tässä tällä tavalla näin, että siis Filippiläiskirjeen 4. luku, jakeessa 12 ja 13. Osaan elää niukkuudessa. Ottakaapas huomioon nyt nämä asiat. Ne on hyvin tärkeitä Jumalan valtakunnan työssä. Osaan elää niukkuudessa. Siihen on melko lailla, niin kuin jos ei ole osannut, niin siihen on opittava. Ja se on helpompaa siinä mielessä, siinä ei mene tyhjyyteen. Ja kun Jumala hoitaa meidän asioitamme, niin hän sallii joskus elämään sellaisia tilanteita, että me osaamme kiittää Herraa lahjoista, jotka hän armossaan suo meille. Ja nyt Paavali sanoi, että hän osaa elää niukkuudessa. Että ei se ole semmoista kitinää ja valittamista ja ainaista päivittelemistä, vaan osaa tyytyä siihen elämän olosuhteeseen. Ja Jumalan valtakunnan työssä joskus joutuu kokemaan tällaisia tilanteita. Minullakin, niin kun mä kiertelin eri puolilla Suomea, kylissä ja kaupungeissa, ja minulla oli suuri perhe, niin joskus meni niin, että impi sanoi minulle, kun tulin kotiin, että illalla söimme viimeisen leivän. Ja ei ollut enää aamulla puurojauhoja. Mutta yön aikana tuli. Hän, jolla on valta, hän panee sellaiset kaarneet liihottelemaan, että niitä ei ollenkaan uskoisikaan, että niitä on olemassakaan.
Ja sen tähden Paavali, kun oli kokenut nämä jumalalliset ihmeet Jumalan valtakunnan työssä, niin hän sanoi, että osaan elää niukkuudessa. Se on suuri armo Jumala. Osaa elää siinä tilanteessa, mihinkä Jumala meidät on pannut ja missä me sitten saamme kasvaa uskossa ja luottamuksessa Jumalan kaikkivaltiuteen. Sitten hän sanoo myöskin filippiläisille tässä jakeessa, että osaa myös elää runsaudessa. Se onkin jo paljon vaikeampaa. Siinä tulee semmoinen pollea mieli, jos oikein on paljon ryönää, niin ajattelee, mitäs tässä. Ja minun täytyy sanoa näin omasta kokemuksestani, että minä näen siis lapsissanikin jo erilaisuuden siinä, että ne, jotka kokivat aikoinaan puutetta ja kotialttarilla olivat minun kanssani rukoilmassa leipäpalasta, niistä on, ne on uskossa. Mutta sitten kun tuli se runsas aika, nämä pojat kaksoset, nämä eli runsaudesta, kun lahjojakin tuli jouluna niin, että ne sanoi, että ei viiti kaikki ottaa vastaan. Kumpanenkaan niistä ei ole uskossa. Ja lojuvaa tuolla, missä sattuu. Että tämä runsaudessa eläminen saattaa olla sellainen tilanne, että ei osaa elää siinä runsaudessa. Ei osaa olla siinä sillä tavalla, mutta Paavali sanoi, että hän on saanut tähänkin koulutuksen. Osaa elää runsaudessa. Sitten hän sanoo, ja kaikenlaisiin oloihin minä olen tottunut. Sekä olemaan ravittuna, että näkemään nälkää. Elämään sekä runsaudessa että puutteessa. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Se on suuremmoista tietää, että kun olemme Jumalan kädessä, niin Jumala on siinä merkillinen, että hän tuo olosuhteiden, koettelemusten ja edellä olevien asioiden kanssa esille sen, että havaitaan. Ympärillä olevat naapurit ihmettelevät, miten se tuo Tynilän Pentti, kun se ei tee työtä. Ja kulkee tuolla vaan ja saarnaa. Ja ei mistä se saa rahaa? Ne ihmetteli sitä. Eräänäkin jouluna niin naapurin lapset siellä puhuivat sillä tavalla, että joulupukki tuo heille sukset. Ja mille tuli tuota hevonen ja minkälainen millekin. Sitten Esko ja Asko tuli minun luokseni ja sanoi, että isä, mitä se pukki meille? Minä olin hieman vaikeuksia. Lompakko oli tyhjä ja muutkin tilanteet eivät oikein olleet siinä, että olisi voinut sanoa, että sitä tuo. Minä vain sanoin sitten pojille, että ei pukki tuo mitään, taivaisä tuo. Ja pannaan nyt kädet ristiin ja kiitetään Herraa. Ja katsotaan, mitä taivaisä tuo. Sitten oli jouluaatto ja minä menin postille, siinä oli kauppa meidän naapurissa. Siellä oli 13 pakettiilmoitusta. Ja kun minä yritin niitä saada syliin, niin eihän sopinut. Minä hain vesikelekaan ja hain sillä ne paketit. Naapurit katsoivat ruoalta, että onpa merkillistä. Minut havaittaisiin olevan hänessä. Se oli semmoinen osoitus, että Jumala pitää huolen. Ja niin merkillistä kuin taivaisella on ne mitatkin kaikki. Jokaiselle tuli vaatteet, alusvaatteet ja päällysvaatteetakin mittojen mukaan poikille ja tyttärille. Ja kyllä se oli iloa ja riemua sitten jouluaattona, kun kiitettiin Herraa ja syötiin joulupuuroa, joka oli lahjaksi saatu. Mutta semmoiset, joilla on aina se taattu palakka ja indeksikorotukset ja tossun rahat ja likaisen työn lisää ja pakkan lisää, niin se on semmoinen juttu, että ei osaa ihmeistä puhua mitään. Ei ne tiedä mitään asioita. Mutta ne, jotka elää uskossa Jumalaa, Jeesukseen, niin heille avautuu niitä ihmeellisiä olosuhteita. Herra yhtäkkiä yllättää. Ja kun
Perhe kasvoi, meillä oli vain alalla keittiö ja kamari. Niin piti saada vähän lisää huoneitakin. Yhtenä aamuna Jumala sanoi minulle, että mene. Ja ala nostamaan vaan tuota kattoa ylöspäin. Ja minulle tuntui ihan hullulta ajatella semmoinen ajatus. Mutta kun minulle Herra sanoi, että mene ja tee niin. Niin minä menin siitä ja sanoin naapurin miehelle, että tule minun kanssani ja nostetaan tuota kattoa vähän ylös. Me nostettiin metrin sitä hirttä ylemmäksi ja alettiin rakentamaan. Ja tiedättekö mitä? Posti toi 25 000. Minä itkin. Minä sain ne tarpeet ja tyttöille sinne kamarin ylös. Kuulkaa, Raamattu sanoi, että minut havaittaisiin olevan hänessä. Halleluja! Jolla on kaikki mahdollisuudet. Hänellä on tehdä tyhjäksi perkeleen teot. Ja hänellä on valta antaa enempi, kun osaamme rukoilla ja toivoa ja odottaa. Paavali käytti tällaisia sanoja, mihinkä hän, mitä hän oli kokemusperäisesti tottunut saamaan Jumalalta. Hän sanoi, että minä olen oppinut elämään näissä. Tämän päivän ihmisen on vaikea oppia elämään Raamatun mukaista elämää, jossa luotetaan Jumalan ja valtasuuruuteen. Sitten kun Paavali puhuu tästä, että hän on oppinut elämään kaikessa, niin sitten tuli tämä menestystyös. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 16. luku jae 9. Siinä sanotaan näin, minulle on avautunut ovi suureen ja hedelmälliseen työhön. Sitten hän sanoo tämän vastapaino. Vastustajia on paljon. Se on merkillistä. Nythän se on kaikki hyväksi, kun on tämä ekumeeninen perkele tullut esille. Kaikki hyysääjä. Aplodea vaan. Aplodea vaan. Johannes Kastajan saarna ei saanut aplodea. Eikä Jeesuksen saarna saanut aplodea. Eikä Stefanuksen saarna saanut aplodea. Mutta tämän päivän lusmut, ne hakkaa kämmenpohjaa, kun ei ne mitään työtä tee. Me tiedämme siitä, mistä todella on kysymys. Ehkä tuntuu vaikealta ja ärsyttävältä kuunnella tällaista puhetta, mutta minä olen pakotettu puhumaan tämän hämärtyneen ajan keskellä suoraa, niin suoraa, että se pistää ihmisille. Ja kun Paavali puhuu, että hänelle avattiin ovi, niin hänen ei tarvinnut olla epätietoinen siitä, että minne lähtee. Ei missään seurakunnassa Paavali äänestetty kirkkoherraksi. Vaan Paavali meni avatusta ovesta. Niin se on minunkin kohdallani ollut. Minä olen joutunut olemaan Jumalan suuren armon ja rakkauden kautta tilanteessa. Minä en ole ollut koskaan suosittu puhuja. Ei minusta ole juhlapuhujaksi. Mutta Jumala on avannut oven. Muistan, kun minä olin Kihniöllä saarnaajana. Minulle tuo Kihniön paikkakin profetian kautta ilmoitettiin ja sanottiin, kun olin Porissa, että olet suunnitellut pitkään hyppyyn. Ja minä yritin itse suunnitella, että minä menen Mikkeliin. Mutta Jumala sanoi minulle, että et mene. Se on vain pieni liikkuma, kun sinä tulet ja menet Kihniölle. Minä menin Kihniölle ja olin siellä. Siinä sanomassa sanotaan, sinä et siellä kuitenkaan ole kauan pajaan kello ympäryksi. Mä ajattelin, että voi hyvä Jumala, mikähän se semmoinen paikka on. Kihniöllä olin 11 kuukautta. Ei siis täyttä kello ympäryksi. 11 kuukautta sen jälkeen Jumala sanoi, että nyt on lähdettävä Kuopioon. Ja minä en olisi mennyt millään tuonne Kuopioon. Minä painan aina vaan jarrua ja koetin joka sortilla päästä pois. Mutta kun Herra oli sanonut ja aukasi oven,
niin pakko oli mahdollisuuksien avautua, että minä just sinne menin. Ja kun Jumala ohjaa, avaa oven, niin saatte olla vakuuttuneita siitä, että Jumala sinetöi myöskin työnsä palvelijansa kautta ja tuossa tilanteessa. Siinä on kautta aikojen ollut ilmeinen näkymä. Entäsen Paavali sanoo niin, että Herra on avannut hänelle oven hedelmälliseen työhön. Ja sitten kuitenkin ne opposition jäsenet, ne ovat sitten aina järräämässä. Ne on ikuisia järriä, jotka vastustavat Jumalan työtä. Kun Paavali puhuu itsestään, niin hän ei sitä tuo semmoisena, sanoisinko näin, että niin itsensä korottamisen mielessä, että hän niin erinomainen on. Mutta hän tuo sen opetuksen mielessä, että tämmöisiäkin olosuhteita on olemassa ja näissäkin Herra vie työnsä voittoon. Toisen korintolaiskirjeen 11.27 ja 28 sanoo näin. Olen ollut työssä ja vaivassa. Niin se ei ole pelkkää hallelujaa huutamista 9:1. Siis olen ollut työssä ja vaivassa. Paljon valvonut. Kärsinyt nälkää ja janoa. Paljon paastonnut. Kärsinyt vilua ja alastomuutta. Ja kaiken muun lisäksi joka päiväistä tunkeilua luonani. Huolta kaikista seurakunnista. Eikö ole merkillinen Jumalan palve? Se on merkillinen, kun Jumala antaa tuon palvelusalttiuden ihmiselle. Ei ihmisessä, sen lihassa, ei siinä asu mitään hyvää. Ei kenenkään liha ole pyyhittynyt, että siellä pyhä henki lihassa asuisi. Vaan ihminen noiden Jumalan suunnitelmien mukaan, jos hän pyytää olla alistettuna Jumalan tahdon alaisuuteen, niin noissa vaivoissa, kärsimyksissä, viluissa ja monenlaisissa puutteissa hän saa kokea sitä, että kuitenkin näiden keskellä joka päivä on ihmisiä, jotka tulevat uskoa, tunkeilua, sieluhoitoa. Ja kyllä se semmoinen asia on, että kun on joissakin olosuhteissa joutunut niin, että niin kuin minunkin kohdallani oli kerran tilanne, että Vapaakirkon hallitus erotti minut seurakunnan työstä. Vaikka oli tullut kymmenittäin ihmisiä uskoon ja jatkuvasti oli ihmisiä sisälle tulossa, niin erottivat minut. Minkä tähden? En, että olisi langennut johonkin, enkä sopimattoman käytöksen tähden, vaan sen tähden, että pidin totuuksista kiinni. Minä en luopunut, ei hiventäkään, ja sanoin heille, että vaikka heidätte seinälle, niin se on ihan sama asia. Minä en halua luopua, se on minun ehdoton päätökseni. Mutta sama hallitus, joka erotti, niin sama hallitus sitten lähetti peruutuskirjeen. Että näin siinä sitten käy. Mutta sen minä sanon, että helppoa, niin kuin se tänä päivänä monien kohdalla, kun katselee tilanteita, niin että se on semmoista myötämäkkeen rullaamista. Semmoista vaan semmoista hulina juttua. Sitä se ei ole. Se on ollut kyynelten ja moninaisten vaikeuksien ja ahdistusten tie. Mutta samanaikaisesti suurten voittojen tie, jossa on nähnyt ihmisten tulevan uskoon. Ja edelleen, että havaittaisiin olevan hänessä. Sitten kun näitä tilanteita muodostuu, että ihmisiä tulee uskoon ja sitten nämä hyökkääjät joutuivat painamaan päänsä alas ja panemaan miekkansa tuppeen. Siinä tilanteessa on suuri vaara langeta semmoiseen mielentilaan, että minä tässä onkin oikein sapelinikkari. Ajattelin, että kun nyrkkelyhanskat ja vähän vetää niin, että nenät kurtus.
tulee semmoinen väärä mieli. Nyt kun Paavali oli myöskin nähnyt näkyjä, ollut menestystä työssä, oli perustanut seurakuntia, oli sairaita parantunut, oli ihmeitä täynnä tuon polun varrella, niin Paavali puhuu tästä tilanteesta. Ja se on merkillistä, että Jumala tasapainoittaa, balanseeraa uskovan ihmisen elämää. Otamme toisen korintolaiskirjeen 12 ja 7. Siinä sanotaan. Ja etten niin erinomaisten ilmestysten tähden ylpeilisi. Paavali tiesi myöskin tämän synnin, että on semmoinen synti nimeltään kuin ylpeys. Niin on minulle annettu lihaani pisti. Eikö sitä nyt mennä rukoilemaan, kun hän kolottaa tuosta noin. En äkkiä, jotta pääset tästä kolotuksesta. Ei. Paavali sanoi, että Jumala pani pistin. Me emme tiedä sitä, mikä tämä pismin oli, mutta kuitenkin haittatekijä, joka vaivasi Paavalia hänen koko elämänsä. Ja kun luemme eteenpäin, niin Paavali käyttää hyvin karrikoitua nimeä. Saatanan enkeli rusikoimaan minua, etten ylpeilisi. Niin. Minä olen joskus ajatellut, kun olen katsonut näitä humoonpukkijoita, niin kun ne husii käsillään ja pitävät meteliä, ja minulle on tullut tämä mieleen. He puhuvat, ettei uskovainen sairasta. Ei sillä ole koskaan rahan puutetta, se on rikas aina. Se on kaikki hyvinvointi aina. Minä olen ajatellut, että voi raukat, kuinka sokeita te olette. Paavali jo puhuu, että Jumala voi käyttää myöskin tilanteita, pistintä. Ja antaa jopa saatanan enkeleikin semmoisen vallan, että rupeaa rusikoimaan. Me tiedämme, että se musta ei koskaan pidä hemmoitelluksi ihmistä. Se käyttelee sellaista menetelmää, että se on vaikea olla. Ja kun ajattelemme tätä pistintä Paavalin olemuksessa. Minkä tähden Jumala näin hyvän veljen, työntekijän, apostolin, jota hän on käyttänyt pakanain seassa tuhansien ihmisten kohta, miksi tämmöiselle miehelle nyt tällainen tilanne annetaan? Oikein pistin elämä. Eikö hänen ole pitänyt panna pumpulivakkaan istumaan ja sitten kantaa häntä ja näyttää ihminen täällä tämä kurja ja isomies ja superapostoli on? Ei. Jumala, kun on rakkaus, hän rakasti niin Paavalia, että pyrkkäs Paavali olemukseen pistimeen. Pääsee liiat höyryt ulos. Kun Paavali tuon pistimen kanssa teki matkaa, hän tiesi, että hän kolmasti rukoili Jumalalta ja sanoi, että Herra, kuule, ota tuo pisti minun olemuksestani. Sillä on hankala tehdä työtä. Hän sanoo määrän, kolmasti rukoilin. Ei joka kerta, joka tilanteessa aina, otakaa pisti pois minun rihassani. Ei. Niin kuin me, jos on pikkusen jotakin kärsimystä, niin aina, oi, nyt on. Mutta tehdä tiettäväksi, minkä takia tämä tilanne on. Mikä Jumala tahtoo tämän tilanteen kautta minun elämässäni puhua? Paavali sanoi, minä olen kolmasti rukoillut. Ja sitten Paavali kuunteli. Hiljaa se Jumala edessä. Mitä Jumala sanoi? Ja Jumala sanoi, minun armossani. Halleluja. Sen jälkeen Paavali ei enää rukoillutkaan pistimen pois menoon. Kiitti Jumalalta pisti on olemassa. Paraventtiili täytyy olla, ettei tule ylipaineita. Ja sen tähden, kun jos Jumala meille uskoo menestystä, niin saamme olla vakuuttuneita siitä, että me olemme niin heikkoja, että Jumalan täytyy rakkaudessaan antaa meille sellaisia, jotka tasapainoittaa elämää.
hän ei ollut siitä mitenkään, sanoisinko, kauhistunut tai pahoilla. Minä olen monta kertaa ihmetellyt monien uskovien kohdalla, jotka sanovat olevansa uskovaisia ja sillä tavalla. Ja sitten kun joku sairaus tulee, niin heti lääkäri. Oi hyvänä aika, nyt, ja kaikki mahdolliset sitten pannaan niin, että ei vaan tulisi kuolemaan. Monet tutkimukset ja niin pois. Minulla oli yksi ystävä, olin Kuopiossa seurakunnan saarnaajana, ja hän oli Mikkelistä kotoisin. Hän oli vähän semmoinen epätavallinen saarnaaja. Sen nimensä oli Jeremia. Hän tuli sitten erään kerran sinne meidän olohuoneeseen. Hän oli ollut siellä Kuopion yliopistollisessa sairaalassa tutkimuksissa. Ja hänelle oli sanottu se siellä, että heissä on vakava syöpä ja teillä on noin 3 kuukautta elinaikaa. Tämä Jeremia Häkkinen tulee sitten meidän olohuoneeseen ja on sitten autuaallisen näköinen. Lyö käsiä. Kiitos. Minä ajattelin, että mitähän Jeremia, että onko se saanut lottovoiton vai mikä se on. Noin mahdottomasti on hyvässä hengessä. Hän sanoi mulle, että mä tuun tuolta Kyksiltä ja mulle siellä sanottiin, että jos on syöpä ja joku 3 kuukautta aikaa. Hän ylistää Jeesusta. Oletpa harvinainen mies. Oletpa harvinainen. Sanan julista. Ja niin kuulkaa, minun täytyy sanoa, että minä kyyneliin murruin tuon Jeremia Häkkisen edesottamuksen. Hän sanoi, että ei enää kuin 3 kuukautta. Ajattele, ei enää kuin 3 kuukautta. Niin. Paavali sanoo myöskin tässä toisen Timoteuskirjeen 4. luvussa jakeissa 6 ja 7. Sillä minut jo uhrataan ja minun lähtöni aika on jo tullut. Alleluja, niin tuntuu minullakin. Ei ole pitkä minullakaan enää aika. Kohta olen 75-vuotias. Raamattu sanoi, että ihmisikä on 7 ja 80 vuotta. Ne ovat semmoisia niin normaaleja. Ei ole pitkä aika. Halleluja. Kiitos Herralle. Paavali sanoo sitten, lähtöni aika on tullut. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoja. Sitä minä en uskalla sanoa. Ei kyllä kerta kaikkea pää painua alas. Mutta kiitän Jumalaa, että Paavali voi sanoa, hyvän kilvoituksen juoksun päättänyt ja uskon säilyy. Usko, se minullakin on. Halleluja. Tiedätkö ystäväni, että minut havaittaisiin olevan hänessä. Paavali toivoo tätä. Ja kyllä hänet havaittiin olevan hänessä. Elämän loppu suoraan hän veti vielä voimakkaasti. Ja antoi hyviä ohjeita. Ja kiitos Herralle. Tähän Jumala tahtoo Kristuksessa evankelistat erikoisesti. Ja kun nämä on tällaiset sielujen voittajien evankelistakurssi, niin minä haluaisin sanoa näin. Pyrkikää tällaiseen valmiuteen. Ei ole mahdottomuus. Kyllä Jumala voi sen tehdä itse kunkin meidän kohdalla. Että me ikävöimme taivaallisia ja olemme enempi kiinnostuneita taivasasioista kuin ajallisista asioista. Ja silloin tämä matkan tekokin on paljon helpompaa. Silloin ei ole väkinäistä. Minun pitää, minä joudun, se on pakko minun tehdä. Vaan me tunnemme sen Kristuksen rakkaus. Rakkaus sieluihin. Kun oikein rakastaa, niin vaikka olisi kuinka itse heikko ja väsynyt ja huono, niin menee vaan. Kun minä menin eilen täältä kotiin ja toisin sitten vaimollani niin sairaalaan, että ne on täällä kotona, mutta täällä ei ole äitiä. Minä vain yksin täällä on 4 seinän sisällä. Niin ihmisi sanoi, että lähde heti nyt tänne tuomaan tuo hammas
Harja ja muita tykötarkkoja. Se oli rakkaus, joka sanoi minulle. Nyt annan vaan auton kärki Seinäjoen kohden. Ja sanoinkin siihen puolimessa, että jos et olisi impi, niin en tulisi. Kristuksen rakkaus vaatii meidän. Rakkaus on merkillinen. Se ei ole pakko, vaan se on sydämellinen velvollisuus Jumalan ihmiselle. Ja niin tänä päivänä, kun me sieluja voitamme, me sydämen rakkaudella rakastamme heitä Jumalan valtakuntaa. Tehden kaiken, minkä Jumala antaa tehtäväksi. Aamen.